Nyt ruvetaan pelaamaan... Nyt ruvetaan pelaamaan Glassää. Minä olen Warrior. Ensimmäistä kertaa. Jaha, mä pelaan Saksan. Mitä mä just sanoin? Sä sanoit, ja mä pelaan Saksaa. Mulla on hauska. Niin jo. Meillä on tänään ollut niin hauska, kun me ollaan tehty jo yksi Growtopia-video tänään. Niin! No, sitten ikinä tulee se vähän myöhemmin. Niin. Se tuli mun kanavalle. Vähän myöhemmin kuin... Ei vaan. Vähän myöhemmin. Ei vaan. Ei vaan. No niin, jos tää nyt lattais tää surkea netti. Hiljaa! Mä pelaan taas Warriorin puhelimella. Niin kuin aina. Niin. Mä en oo koskaan vielä tehnyt tupeen Glassää-video, kun tuon mun eka video. Eka. Glassää. video. Mä sanoin Glassää-video. Joo, Eka Glassää-video. Miten huono netti sulla on? Hiljaa, se on aina mun kännykästä vaan kiinni. Se on mulla aina ladannut noin paljon. Okei. Mulla lataa. Anteeksi, jos joudutte odottamaan hieman, kun huono netti. Ja niistä. Mä taidan nyt pysäyttää tän siksi aikaa. Niin, mutta mitä nyt No niin, mutta nyt jatketaan. Ota nyt se suoraan. Mä oon aloittanut jo. No niin. Pitää puhua sinne. Puhun. Ei nyt Saunekaan puhu. Ja tämä Warriori pitää vähän opettaa tänne mikrille mitenkä. Okei. Mä pelaan nyt ihan vaan huvin vuoksi tää Warriorin puhelimella, kun se ite vihaili tää peliä. Niin. Koittakaa nyt goblini. Mulla siis itelleni on paljon parempi beissi. Hiljaa. TH level 10 ja TH level 8. Mulla on kutosella. No, sulla on level 1. On. Mikke. Niin. Häh? Tää on tää. Ei! Ei pöytä. Kyllä, pöytäsuklaata. Oh. Aika pelaa täällä Saksaa. Puolenottereita pitää ostella. Mitä sit nyt? Warrior. Mulla vieläkin tulee vielä tuo näytähän siitä. Näytähän. Ha, gei. Koittakaa nyt päätä. Tästä voi tulla teille aika tylsä video, kun tää on noin... Mä vasta aloitin tän Glassää. Mikke pitää No niin, mä pysäytä hetkeksi. No. Et sä pysty pysäyttämään. No miksen? Usko jo, niitä ei pysty pysäyttämään niitä videoita. Voin mä pysäyttää tän vitun videon. No niin. Mutta et pysy mitäänkään yhdistämään. Okei. Anteeksi, mä käyn puhelimessa. Anteeksi, kesti vähän, minä päivittelin vähän näitä Mikellä on muu kemellä. levelillä. No ei nyt ihan. Vähän aikaa pelas. Mä päivittelin näitä nyt, mulle soitettiin äsken, niin mä jouduin pysäyttämään. Mikä oli se, joka soi? Mä jouduin pysäyttämään video sen takia. Anteeksi, jos liikaa olin poissa. Mä vaan vähän pysäytin, että mä päivittäisin näitä. Vois tehdä hyökkäys. Oi hitto. Kyllä. Mä hyökkään base. No. Jere, mulla on kaikkia 0. Kaikki. Ihan kaikkia. Mitä hittoa? Mä en tajua, miten mä oon vajonnut näin alas. No minäkään. Eikö sä pysty hyökkäämään? En pysty. Sä pystyt kuitenkin se goblineet. Ai pystyn, okei. Mä pysäytän hetkeksi, että mä saan vähän rahaa. Voisiko ite olla hiljaa? Nyt jatkuu Jaa. video. Jaa.
Mä hyökkäsin Goblin paikkaan, kun No joo. Parempaa nimetystä, kiitos. Mä hyökkäsin Goblinin beissiin. Kun mä halusin vähän rahaa. Ja en halunnut, että se kestää liikaa, niin minä nyt hyökkään tännekin kerran. Mä vielä muistan. Näytän. Mä näytän nyt teille tämän hyökkäyksen. Eikä mitään muuta. No. Mä taisin skipata melkein kaikki meidän hyökkäykset. Kuus. Ihan just. No niin. 30 drophinea. Ei huono. Rockina. Niin on sama. Tämä video taisi olla tässä. Nähdään ensi videossa. Ja vielä vähän aikaa. Heippa!